saavan voiman sisälläin. Uuden haasteen toteutan ja teen sen pystypäin. Takavuorten huippujen etsin aina vaan. Ja Pokemonin jokaisen mä opin tuntemaan. Pokemon omakseni saa. Snappaan, meidissä voitetaan. Pokemon, oot mun ystäväin, olet aina vierelläin. Pokemon. Pentti, minä olen Mistelin oksan alla. Siinä on varmaan kiva seisoskella ja silleen. Tota kaveri, Janut, hei, niin nyt tuolla kiertää sellainen huhu, kato, että te olette B-rapun poikia. Mitä poikia? B-rapun poikia, suklaajannuja, eli seksuaalisesti nuorsuomalaisia. Homoja. Mitä? Mitä helvettiä? Siis mitä helvettiä? Mitä helvettiä? No hei, come on! Räsänen kertoi, että tuomioja olisi vahvistanut tämän tiedon. Räsänen saattoi keskilahjaisuuttaan ymmärtää retoriikkani väärin. Mitä helvettiä? Nyt syötte kiltisti puuron kokonaan, niin sitten tulee lautaset. Joo, äiti, mä syön ainoskin. Niin totta kai sä syöt, kun sulla on lautaset on ritari äsikö. Mulle ei maistu tää puuro yhtään, kun mulla on vaan akuankakuva. Minä en nimittäin syö tätä puuroa yhtään. Ei mäkään sitten. No mehän ollaan sovittu, että kukin teistä saa syödä joka kolmas päivä ritari S-lautaselta. Aha, pitäis mun olla sit kaksi päivää kokonaan ilman ruokaa, kun vasta kolmantena pystyy yhtään syödä. Niin, ja mä en pysty nielleen palakkaan tätä mikkihirin lautaselta. Voitakaa nyt ymmärtää, kun kaupasta oli loppu kaikki ritari S-lautaset, eikä siellä ollut kuin yksi kappale. Nyt teidän on pakko syödä. Olkoon vaan. Mutta jos mä niellen palankin tätä mikkihirin lautaselta, minä puklaan heti. Minäkin. Mä en syö tältä akuankka lautaselta kuin ruumiin yli. Eiköhän toi ruumiin ylitse syöminen ollut hieman ontuma vertaus. Hei, mä tiedän, Jaska. Pannaan me puurot takas kattilaan ja syödään sit vuoroperran masan lautaselt, joo. Niin pannaan. Niin pannaankin. Ja nyt loputon mennä yh. Ja nyt pistät kake puuroa suuhus ja heti paikalla. Juhu, tää puuro voi siis maistua vastenmielisen makuiselta. Niin tääkin. Mä luulen, että jos mä syön vielä lusikallisenkin, multa puhkee umpisuoli. Niin multakin puhkee, mut puhkee ainakin 10 umpisuolta. Kuule äiti, musta tää puuro oikein herkullista. Jaska, masa keljuilee, pistä siitä ilmatulos. Niin pistänkin. Seis! Ruokapöydässä ei tapele. Ei ne tappelekaan, Jaska vaan pistää masasta ilmatulos. Kun ei pistä ja nyt te syötte ja puhutaan ihan muista asioista. No okei. Okay. Puhutaan sit vaikka naisista. Mä oon aika kova, yeah, mä oon aika kova, yeah, mä oon aika kova, yeah, mä oon aika kova. Usein iltaisin, kun otan unin totini, mä pohdin, missä on mun poliittinen kotini. Kun SDP:ssä älykäs mä olen ainoa, on siksi kohdannut jo melkein noita vainoa. Vai noita vainoa? Se on valetta. Nyt hippi. Nyt saat kyllä turpeen. Nyt tulee niin turpeen.